Moikka! Leena tässä. Me ollaan seuraavaksi kokoontumassa opiskelijaporukan kanssa ensimmäistä kertaa, jotka on lähdössä Repovedelle seikkailuviikkoa viettämään. Ja jännitystä on ilmassa varmasti monilla opiskelijoilla, niin puretaan sitä jännitystä, joka ensi viikon seikkailuviikkoa kohtaa on. Eli tutustutaan täällä, käydään läpi nimet ja kokemuksia vaikka retkeilystä aikaisemmin ja käytetään oikeasti aikaa siihen tutustumiseen. Ja ensimmäinen aihe, mistä on aikaa vaikka noin 30 sekkaa jutella, niin olisi, että missä olit vaikka tunti sitten. Eli mitä tavallaan olet tehnyt tunti sitten? Mistä olet tänne tullut? Okei, alkaa nyt. No niin, mistä sä olit tullut? Mä tulin sieltä tässä. Tulin sieltä. Kohdista. Sitten samaan aikaan saapuu se ryhmä siellä. Tuli siihen, kun me laitettiin sitä kalaa sinne ja haasteet. Onko siellä ehkä? Sitten käydään läpi retkivarusteet. Meillä on rinkka, minkä sisältö esitellään, että miten se kannattaa pakata. Monilla on siitäkin hassuja kuvitelmia, että Ikea-kassilla selviää vaelluksella. Eli jos mietitään, että mitä tarvitset mukaan, niin ehdottomasti jonkun, missä sä kannat ne sun tavarat. Eli rinkka, jos on saatavilla, ihan mahtava juttu. Sitä on mukava kantaa, vaikka siellä olisikin vähän painoa. Kyllä. Ja ihan lopuksi me käydään sitten tärkeä osa, joka on semmoinen vahvuuskierros. Jokainen pääsee kirjoittamaan 3 omaa luonteen vahvuutta ja sitten ne näkyy täällä taululla semmoisena isona sanapilvenä. Ja niitä vahvuuksia, mitä löytyy ryhmästä eniten tai samoja, niin sitten ne näkyy siellä isompina sanoina. Niin siitä hahmottuu ryhmälle, että minkälainen jengi meitä on seikkailuun lähdössä. Vaude! Mitä kaikkea? Täältä se löytyy. Meidän ryhmän vahvuuksia. Nöyryys ja vaatimattomuus. Itsesäätelykyky. Oppimisen ilo. Ryhmätyötaidot on pikkasen isommalla. Eli sieltä on tullut useampia osumia. Luovuus on lähtenyt vähän kasvamaan taas. Innokkuus. Reiluus. Ne on just niitä ryhmäjuttuja, mistä me puhuttiin, että mistä se hyvä ryhmä koostuu. Meillä on ollut paljon luontoliikuntapäiviä jo aikaisempina vuosina ja kaikki talon opiskelijat on kyllä paljon antanut hyvää palautetta niistä ja saanut tärkeitä kokemuksia. Haluttiin nyt tämän liikuntatiimin voimin, jossa myös on paljon luontoliikunta ja seikkailukasvatus, innostusta ja osaamista, niin mahdollistaa sitten opiskelijoille tämmöinen pidempi kokonaisuus. Et siitä lähti tämä seikkailuviikko-idea. Mikä fiilis ohjaajilla? Ihan super! Tämmöiseen aamuun saa lähteä. Jännittää vähän, mutta ihan superkiva. Lähdetäänkö katsomaan, onko meidän opiskelijatkin täällä? Joo. Oletko päässeet paikalle? Eli meille haettiin mukaan 8 perustutkinto-opiskelijaa, eli ammattiopisto Livessä opiskelevia opiskelijoita ammatillisista perustutkinnoista. Meillä oli semmoinen hakulomake, jonka kautta opiskelijat pystyivät ilmoittautumaan mukaan, ja se pääajatus siellä taustalla oli se, että halutaan opiskelijoita, jotka itse oikeasti haluaa lähteä mukaan ja sitoutuu sen ryhmän ja seikkailun yhteisiin tavoitteisiin. Ja nämä opiskelijat myös sai tästä valinnaisia osaamispisteitä, että nämä oli tämmöisiä valinnaisia työkyvyn ja hyvinvoinnin ylläpitämisen osaamispisteitä myöskin 2 viikolta. Eli lähdön fiilikset. Näytä peukulla, kuinka paljon sua jännittää. Tää on silleen ihan sikana, tää on silleen, että ei yhtään. Joo. Entäs kuinka paljon on tällä hetkellä pissahätä? Tää on silleen, että ihan sikana. Ja fiilismittari vielä. Kuinka hyvä fiilis on tällä hetkellä? Vau. Yes. No niin. Meidän ammattiopisto on myös mukana Liikkuva AMIS-hankkeessa. Osallistuja voi hyvin. Ja siinä yhtenä painopisteenä linjattiin myös vuoden alussa, että halutaan kehittää seikkailukasvatusta meidän ammattiopistossa. Ne on yleensä semmoisia kauniita paikkoja. Tuossa on iso jyrkänne, niin sen takia se on maisemareitti varmaan. Että siellä on vähän enemmän maaston muotoja tässä isosti. Mennäänkö me maisemareittiä? Sopiiko se kaikille? Mennään. Tässä on kantterolla. Onko? Hetkinen. Tämä näin. Ollaanko kartalla?
Ei olla kartalla. Joku eksyttiin. Niin, oliko tää nyt se, missä me käännyttiin? 900 metriä. Kuka tietää, mikä järvi näkyvissä? Mulla on tässä näin. Valkjärvi. Kyllä. Eli Mä luulin jo aikaisemmin. Tää on pieni tauko, meillä on kumminkin ne eväspotukat siellä verran. Jos mä näen, että katsopa kartasta tässä lähimaassussa, voisi olla jotain kiva paikkakin, ota pikku breikki. Mielestäni tuossa voisi olla ihan kiva. Mennäänkö kurkkaa? Turvallisuutta huomioitiin siten, että ennen seikkailua niin me oltiin tehty turvallisuussuunnitelma. Oltiin siinä pohjana saatu hyödyntää Outward Bound Finlandin turvallisuussuunnitelman pohjaa. Eli tavallaan siinä me otettiin huomioon just sitä, että mihin se retki suuntautuu Repovedelle ja mikä on meidän tukikohta siellä, missä on lähimmät päivystykset, mitkä vois olla semmoisia yleisiä vaikka tapaturmia tai ensiaputilanteita, mitä me kohdattaisiin siellä seikkailun aikana. Oi, oli aika hapa. Mulle näin Tuli jälkimaku. Mitä sä tarkoitat? Siis kun se alku oli tosi semmonen kiva makea, mutta sitten se tuli jotenkin jälkeenpäin semmonen. Ja sitten lisää. Kyllä, koska ei voi niinku yhden tämmöisen kokemuksen perusteella tehdä mielipidettä. Mitä? No tämähän onnistuu. Avataanko ihan kunnolla, että sit pääsee? Welcome to Jurassic Park. Näet sä autolla, kun meidät sanoo. Thank you! Sillä tavalla, jos on... Siellä on nyt nukkumapaikkoja. Seikkailuviikkoon lähtiessä niin se on vähän erilainen suunnitteluprosessi kuin ihan vaikka tavallisen jonkun muun kurssin suunnittelu. Eli se on kuitenkin ympäristö ihan erilainen, että vaikka Repoveden kansallispuisto, niin siellä ollaan sitten paljon luonnossa ja luonnon ehdoilla ja sään ehdoilla. Ja muutenkin sosiaalisesti niin kuin hyvin erilainen tilanne kuin missä ryhmä vaikka yleensä on tottunut opinnoissa olemaan. Että kaikki arjen asiat niin pitää tehdä siellä niin kuin ryhmän kanssa ja löytää se oma paikka, että missä on hyvä olla. Niin siinä on paljon suunnittelua. Perkaan sieniä. Suppilavahteroita. Aika hyvä saalis. On tää ihan hyvä. Ja ihan tuosta matkalta Joo. kävellessä. Ja me haluttiin jotenkin alusta asti pitää opiskelijat mukana siinä suunnittelussa, että meillä oli jotkut yhteiset raamit ja sen jälkeen haluttiin, että opiskelijat myös osallistuu vaikka niin kuin ruokien suunnitteluun tai ohjelman suunnitteluun. Eli sillä tavalla pidettiin myös se seikkailu avoimena silleen, että kaikki seikkailun osallistuneet sai olla niin kuin vaikuttamassa siihen sisältöön. Ei, meidän tukipilarit on kadonneet. Eli mitä Otto sä keksit? Tässä on tämmönen pieni tasku, niin tää menee ilmeisesti tän läpi. Me tarvitaan pikkusen malita, jos jokainen, mitä mieltä oot, ota oma tulpa ja päästäänkö vielä taakse siellä, Leena? Pitää saada varsinkin tää kuuma. Hyvä vehkeet. Yes. Tarvitsi jo Ihan mahtavaa. Tätä pitää vähän säätää. Okei, eli tortillaa ja soijasuikaleita ja onko se joku maustekastike siellä seassa? Joo, sitten on pasta yhdelle. Tai käydä pyytämässä. Ekalle lounaalle. Syömää! Ehdottaisin tämmöistä maljapuhetta sana kerrallaan. Eli se voi mennä miten tahansa yksi sana kerrallaan. Ja me yhdessä muodostetaan se tervetuliaispuhe. Mennäänkö mä? Ervi, ole hyvä. Ole hyvä. Tervetuloa! Tänne. Meidän. Tee. Kesteille. Kiitos. Jo. Täällä.
oleskeleville Ystäville. ja Kippi! Hyvää seikkailua! Teltan pystyttäminen. Miten sujuu? Siinähän se, en tiedä, kun Siinä en siinä, ole koska me ei koskaan saada- me oltiin laittanut kuuntelemassa, että me ei saada telttaa. Me ei saada noita kelloja. Noniin, NYT. Tervehdin perässäni. Ei muuta kuin pulahtaa. Täällä saa hyvä kiinni. Upeeta. Wow. No niin. Tää on ihan kuutamo uinti. Jaa, lähde se Todella. iki oma kuutama uinti. Mä pääsin Äkkiä saunaan. Äkkiä saunaan. Onko totta? Mulla on kans muutama, mitä voi jakaa. Hyvää huomenta kaikille. Huomenta. Aamun fiiliskierros. Kuinka hyvin nukuit? Niin, taas lähet superhyvin. Arvioi omaa, miten nukuit. Huomioikaa nyt tää, miltä kaverin unimäärä ja nukkuminen näyttää, niin sitten osataan ottaa se huomioon myös niin kuin päivän aikana. Mutta seikkailuviikolla päivät koostu ihan näistä peruselämän asioista, syödään yhdessä. Sekin oli hauska, että aina sovittiin, että ruokailuhetket pidetään yhteisinä, että saadaan sillä tuettua myös sitä ryhmän dynamiikkaa ja pysytään myös kaikki niin kuin toistemme kuulumisesta ja tilanteista kartalla. Mutta ruokailujen, sitten tietysti tämmöisten päivän aktiviteettien lisäksi niin seikkailukasvatuksessa tärkeää on myös semmoinen niin kuin reflektointi. Eli aamulla vaikkapa niin käydään läpi yön aikaiset tunnelmat, että miten myös ne lähtökohdat siihen päivään, että onko nukuttu hyvin ja mikä on niin kuin vireystaso, niin se voi vaikuttaa myös siihen, että mitä päivän aikana voidaan tehdä. Paljon niin kuin mietittiin vaikka harjoituksen tai jonkun retken aikana ja jälkeen myös, että miten on ryhmällä mennyt ja mikä on ollut niin kuin hieno juttu ja mitä tunteita on vaikka herännyt jonkun jännittävän tilanteen niin kuin aikana. Tämä tehtävä siis nyt testaa meidän vähän luottamusta toisiin. Me olemme jo sen verran opittu tuntemaan toisiamme, että nyt halutaan kokeilla, miten tämä ryhmätyöskentely toimii ja miten pystymme ottaa itsestä ja toisesta vastuuta. Teidän ryhmänä tehtävä olisi järjestäytyä niin, että 2 teistä on tavallaan turvahenkilöitä kerrallaan ja loput olisi pipo silmillä tai silmät kiinni, eli yksi aisti otetaan pois sillä tavalla, että sitten nämä 2 turvahenkilöä kuljettaa ryhmää eteenpäin turvallisesti mun ohjeistamaan paikkaan. Se ei ole kaukana. Silmät peitettynä. Montako turvahenkilöt meillä on? 2. Me mennään jonon muodostelmaan. Koska kaikki on jonon muodostelma sille, että kaikki pitää... Aika ovella. Pitääkö me kaikki? Hierontapiiri. Ohjattavakseen henkilön johonkin kauniiseen paikkaan. Kaikilla, tai näytä, jotka olit silmät kiinni,
niin oliko sulla koko ajan turvallinen olo? Eli taas voit näyttää vaikka tällä tavalla, että jos ylhäällä että oli huipputurvallinen olo koko ajan ja täällä olisi silleen, että mua pelotti ihan koko ajan, niin näytä kädellä, minkälainen olo oli olla siellä silmät kiinni ohjattavana. Joo, kyllä, mulla oli. Oliko turvallinen olo? Hei, seuraavaksi tuu hakemaan itsellesi tää retkipatja. Saat asettua tähän paikkaan, jos haluat, mihin sut vietiin, tai sit valita jonkun itsellesi sopivan, mutta silleen, että kuullaan ja nähdään toisemme. Kiinnitä huomiota seuraavaksi vaikka, että miten sun hengitys kulkee. Onko sulla syvä hengitys tänä aamuna vai onko se semmoista pinnallisempaa? Ei tarvitse muuttaa sitä mitenkään, mutta niin havainnoi, että miten se happi kulkee. Hei, seuraavaksi nosta kädet ja jalat kohti kattoa, eli taivasta. Jos tuntuu kireyttä takareisissä, niin anna jalkoja olla ihan niin paljon koukussa kuin haluat. Availe sormia ja varpaita silleen tähtiasentoon ja sitten rutista niitä nyrkkiin. Tehkää lempeästi. Silleen, että ei satu. Tästä tulee ihan lämmin. Mä oon ihan kuumissani näissä villapaidoissa täällä. Mulla on villapaita ja vielä täällä alla semmoinen. Kuka olisi arvannut, että lämpötila nousee näin paljon tämän aamuhetken aikana? Kiitos tästä. Kiitos. Suurkiitos Leenalle vielä. Ihana joogahetki. Ihana oli. Kiva. Hyvä seikkailu rakentuu erilaisista elementeistä ja me oikeastaan 2 eri tulokulman kautta tarkasteltiin sitä. Eli kovia taitoja ja pehmeitä taitoja. Ja kovien taitojen osalta semmoisia konkreettisia juttuja, mitä vaikka meidän seikkailuviikon aikana toteutettiin, niin pystytettiin erilaisia meidän rakennelmia sinne, eli telttasaunaa, kotatelttaa, riippumattoja. Harjoiteltiin ruoanlaittoa, trangian käyttöä, puiden pilkkomista. Sen lisäksi esimerkiksi suunnistustaitoja, harjoiteltiin kompassin käyttöä, kartan lukua. Meillä oli erilaista liikkumista, eli käytiin esimerkiksi yömelonnalla, jossa harjoiteltiin melontataitoja. Joo, tavallaan nämä oli ne kovat taidot ja sitten niitä pehmeitä taitoja, jotka on sitten niitä vuorovaikutustilanteita, toisten huomioon ottamista, itsessä niin kuin yksilön kasvua tukevia harjoituksia, reflektointi, tosi tärkeä niin kuin menetelmä esimerkiksi tämän pehmeiden taitojen niin kuin kehittymisessä ja myöskin itsearviointi, että opiskelijat oppii tunnistamaan niitä tilanteita ja käymään vielä kerran läpi, että mitä mä oon kokenut ja mitä mä oon siitä oppinut ja mitä mä voin hyödyntää esimerkiksi tulevaisuudessa. Eli transfer-ilmiö myös niin kuin seikkailukasvatuksen tärkeä tavoite, että se seikkailu ei tapahdu vaan, että mennään ulos ja tehdään nyt näin ja sitten se on siinä, vaan että siellä opitut asiat niin kuin tulisi osaksi osallistujaa ja sitten pystyisi niitä hyödyntämään myös niin kuin tulevissa elämän haasteissa tai onnistumisessa, että tavallaan saa sieltä vahvistusta itsetunnolle ja sille omalle toimijuudelle arjessa. Että ihan pienet haasteet niin ei tunnu enää ylitsepääsemättömiltä, niin kuin ne joskus voi tuntua. Hyvin pakattu. Siellä on teidän pohjoinen kartassa. Tavallaan, että jos me ei nähtäisi tuota järveä ja tiedettäisiin, että ahaa. Niin, nyt me nähdään se. Mutta mistä me kartasta tiedettiin, että missä oli pohjoinen? Nää tekstit. Yes. Eli nyt katsotaan, käännetäänpä kartta oikeinpäin vielä, ennen kuin Täällä. Eikö se ole just tätä? Valkjärven varausleirintäalueella. Tässä lähdetään. Ja mikä oli meidän matkakohde? Otto, se ehdotit. Tuolla. Joo, kaljomaalaus. Tuo näkyy ainakin tuo laituri. no se on se. Mun näkyy myös jotain oranssia. Mitä se on? Niin näkyy jo. Joo, miten jaksaa? Jaksan mä nyt tänne. Joo. Kova kiipeäminen. Superhyvä.
Saanko vähän? Onko rantakäärmeet vaarallisia? Kyllä ne voi purra, mutta... Kato. Onko ne myrkyllisiä? Ei. Ja arvaa mitä mulla on täällä. TV. Aamuteet. Hunajateetä. Noin. Voinko mä vaihtaa yhden pähkinän yhteen karkkiin? Okei, minkä pähkinän se on? Täällä. Otto suunnittelee myös, että olisi menossa sinne päin. Vähän pidemmän kautta. Kuutin kanavan kautta. Semmoisen reipas vaellusvauhti. Mä voin tulla. Joo. Me lähdetään periaatteessa tässä ja nyt menemään. Oliko näin? Joo, nyt. Kyllä. No niin. Sä oot kartalla. Tässä kun on näitä käyriä, niitä ruskeita tommosia viivoja, niin ne tarkoittaa, että se on niinku Korkea. joo. Täällä ollaan. Olhavalla. Kyllä. Missä te kävitte? Me vedettiin semmonen ylimääräinen lenkki. Mentiin vähän niinku takaspäin. Okei. Oli upea maisemareitti. Joo. Mutta löydettiin perillä. No se oli niinpä. kiva. Katso, se helpotti tämä hyvä kartta. Se oli helpompi suunnistaa. Joo. Mitä oli suunnitelmissa meidän? Syödään ruokaa ja mennään nukkumaan. Kyllä. Siinä järjestyksessä vai toisinpäin? Ruoka-aikaa. Ruoka eka. Sitten pikkupäikyt tässä. No niin. Eli sieltä pitäisi kannen alta löytyä. Pesusieni. No sekin on muassa. Niin niitä voi vähän sieltä erotella. Siellä pitäisi olla sitten tällainen pussukassa. Sitten poltin. Joo. Löytyykö se? Ja kun nämä on uudet. Näitä oli lisää löyty. Joo. Niin sen takia näitä jaellaan tässä nyt. Perustetaan roskopussi. Näitä voidaan. Oliko meillä hei soijarouhe mukana? Noin. Kiitos. Haluatteko lisää? Ja Sitä voi ransa tarkistaa. päälle. No niin, ollaan saavuttanut Olhavan taukopaikalle. Olhavan vuori kohoaa siellä hienosti. Ja olin kuulevinani jotain ääniä täältä kiven takaa. Käydään katsomassa, mitä siellä tapahtuu. Ykkönen valmiina. Mä lähden sieltä sitten järveen ja mene siellä koloon. Valmistelmassa draamaharjoitus. Vähän semmoisen ensiaputilanne, missä nuoret pitää sitten miettiä, mitä edetään. Mietin mun reppu, siellä on vähän heitoköysi, ensiapupakkaus. Katsotaan, mitä keksitään. Improvisaatio. No seikkailukasvatuksen yksi jännittävä elementti on myöskin draamatyöskentely. Ja me haluttiin niin kuin kokeilla sitä myös tämän seikkailuviikon aikana. Ja suunniteltiin sellainen ensiaputaitoja hyödyntävä draamaharjoitus. Se tuli yllätyksenä opiskelijoille, mutta ensin käytiin kuitenkin turvallisuusasiat läpi. Seuraavaksi on alkamassa semmoinen draamaharjoitus. Se on täysin vapaaehtoista osallistua, mutta on luvassa semmoista vähän jännittävää toimintaa. Vaan niin kuin huomaatte, niin kaikki meidän tiimin jäsenet ei ole nyt paikalla, vaan me tullaan kohta heidät niin kuin tapaamaan tässä harjoituksessa. Mutta mä oon koko ajan Leena. Ei tarvi ajatella, että okei, onko toi Leena nyt jossain roolissa, vaan mä oon koko ajan oma itseni. Ja mä oon tavallaan tässä teidän kanssa ryhmän kanssa. Olen, mä lupaan, että mä olen. Mutta onko tässä hetkessä semmoinen olo, että haluatte osallistua? Joo, vai onko totta jollain kai, tietenkin. Onko Alessio semmoinen?
Katsotaan, siellä on. Sä voit istahtaa. Yes. Ja kun tämä alkukeskustelu oli käyty läpi, niin sitten meidän draamaharjoitus pääsi alkamaan ja siinä olikin sitten, siinä oli menoa. Siellä oli Kata ja Ervin vähän pinteessä ongelmissa, toinen ilman melaa lammella. Ja missä sä olit, Kata? Mä olin jumissa sellaisessa kallion kolossa. Kyllä, näkökyvyn menettäneenä. Kyllä. Ja opiskelijoiden tehtävä oli sitten saada turvallisesti niin kuin tuotua molemmat henkilöt sinne turvalliseen paikkaan. Kuunnelkaa, mitä täällä on. Okei. Nyt on hätä. Pääsetkö altaan? Me lähden täällä meluntareissa täällä Packraftille ja mulla jää melaa ja mä oon tässä ihan... Mä en tiedä nyt, mitä mä teen. Ja mä kuulen, että toi Kata lähti myös liikenteessä, mutta en mä näe häntä enää. Onko sillä kaikki ok? Mitä? Missä on Ervin ja Kata? Hei, mitä? Vilma! Draamatyöskentelyssä aina aidot tunteet on läsnä, vaikka käytiinkin läpi, että tämä nyt on niinku, harjoitus. Ja opiskelijoissa myös näki niinku aivan aitoja tunteita ja kun oli tämmöisestä pelastustilanteesta kyse, niin siinä turvahenkilöllekin oli myös ihan tarvetta. Hei, täällä Ervin! Mitä? Kata! Kata! Missä sä olet? Täällä kuuluu ääni. Mitä? Onks Kata tuolla sisällä? Onko se turvallista? Miten Ervin saadaan tuolta pois? Se ei välttämättä ole hyvä. Täällä, katso! Jos mä heitän tämä! Liian lyhyt! Tää köysi. Mun mielestä kannattais heittää. Kaikki hyvin. Mä osaan heittää köydä. Ei, miten tässä nyt käy? Ei ole mitään hätää! Oi ei! Ervin, sun olkapää! Onko meillä jotain köyttä? No niin, nyt nouse! Voidaanko me heittää Ervinille jotakin? Tämä vai? Kata ei näe. Voitko sä opastaa? Tää on se heittoköysi. Ihan solmussa! Nyt äkkiä auki se! Se täytyy avata! Mitä? Onko Ervin kunnossa? Missä on Ervin? Ei se on lähellä. niin hiljaa. On. Siis mulla tuli silmä. Onko joku siellä vedessä? Sieltä jotain tippuu. Tähän vai tonne rantaan? Tonne mieluummin. Ei mä menen tonne. Tuo on tasasta. Joo, mitä ite. Näin. Tässä on nyt tämmönen pieni pudotus. Joo. Nyt sä sait hänet kiinni. Oi ihana, tässä on pitää sun keskellä. Pidetäänkö yhdessä? Hei, näin me saadaan. Varakaa olkapäätä. Ervin ei taida saada aukkopeitettä auki. Saako sieltä ilmaisia? Vasen käsi. Varakaa vasenta kättä. Kaatuu sitten. Sieltä. Ervinin jalat kantaa. Oi. Ja nyt taas tulla Ervin rantaan. Yes. Missä meidän auto on? Joo, kiinni. Oliko sulla joku paikka mielessä? Onko kaikki hyvin? Kato, tuu hetki sylkyyn. Meitä pelastettiin! Onneksi. Ja minä kerron teille, arvon opiskelijat, että tehtävä on suoritettu onnistuneesti. Kiitos, nuoret! Harjoiteltiin todentuntuisia asioita, mutta draaman keinoin. Ja tässä tärkeässä roolissa myös se reflektiohetki sen draamaharjoituksen jälkeen. Eli purettiin tunteet ihan jokaisella opiskelijalla, mutta myös niin kuin draamaan osallistuneella ohjaajalla. Kaikkien kokemukset käytiin läpi
ja niistä tuli hienoja keskusteluja ja oivalluksia. Kuten mainitsit, niin se reflektio on tosi tärkeä sen draamaharjoituksen jälkeen ja sitä oli ilo kuunnella oivalluksia, ei pelkästään niiden opiskelijoiden omasta toiminnasta, vaan sitten oli huomannut, että hetkinen, että ehkä mun olisi kannattanutkin mennä tonne auttaan tai ihan totahan mä en nähnyt ollenkaan. Eli tavallaan silleen niin kuin tuntui, että opiskelijat oivalsi tosi paljon sen harjoituksen aikana ja niin kuin onnistuttiin kuitenkin turvallinen ja todentuntuinen ympäristö luomaan sille meidän draamaharjoitukselle. Minähän menin täällä, kun pyörin kuin väkkärä ja mitä kaikkea. Joo, mikä roolisuoritus sielläkin. Joo, siis se Oton niin kuin ääni oli jotenkin sillä lailla, kun mä tulin siihen häsäämään. Teillä oli ihan hyvä niin kuin, tavallaan se meininki siinä. Sitten mä tulin siihen väliin, että mitä? Jossain vaiheessa Vilma sanoi mulle, rauhoitu. Tai jotain niin Onko se niin 10 minuutin päästä yritetään lähteä? Kyllä. Eikö me treffataan siellä meidän lounaspöydän, jos sieltä lähdetään liikenteessä? Ja? Kattiloita. 10 minsaa. Kiitos avusta. Just näin. Sitten napsu on kiinni. Ja vielä, onko meillä niinku ilmoitusluontoista asiaa myöskin? Saanko mä paljastaa tämän? Paljasta. Illalla on siis juhlat. Ja ne juhlat on just sellaiset, mikä on meidän näköistä. Eli meidän niin kuin näköiset juhlat. Ja te opiskelijat saatte yhdessä miettiä, miten se tapahtuu. Ja sen takia me ohjaajat, me tehdään juhla illallinen. Eli me järjestetään niin kuin teille sitä aikaa. Me hoidetaan ruuat ja tiskit tänään, niin teillä on sitten aikaa niin kuin miettiä, että miten te haluaisitte tätä meidän viimeistä retki-iltaa juhlistaa. Ohjaajana seikkailuviikolla niin on tietysti vastuu siitä opiskelijoiden osallistamisesta, mutta myös siitä tavallaan rinnalla kulkijan roolissa pysymisessä, että sehän ei ole kovin onnistunut seikkailu, jos kaikki tehdään valmiiksi. Eli tavallaan se on se asia, mitä tälläkin seikkailuviikolla pyrittiin vahvistamaan ja saamaan esiin, että ryhmä itse ottaa vastuuta ja just lämmittää sitä tupaa ja pystyttää nukkumapaikat ja suunnitellaan reitit. Eli iso vastuu on hyvässä suunnittelussa ja työnjakojen ja ryhmäyttämisessä tietysti siinä vaikka alkuvaiheessa, mutta mitä enemmän saadaan vastuuta opiskelijoille, niin sitä onnistuneempi niin kuin ohjaus on tämmöisellä seikkailuviikolla. Ei olympia. Missä meidän leirialue on? Täältä päin, kyllä. Hyvä esimerkki tämmöisestä opiskelijoiden vastuun ottamisesta, eli viimeisen illan juhlat, koska juhlia ei ole koskaan liikaa, niin opiskelijoiden tehtävä oli suunnitella meille juhlat. Ja siinä vaiheessa, kyllähän se meitäkin vähän jännitti, että mitä sieltä tulee ja että meneekö tämä nyt ihan, että saako ne vaikka yhdessä suunniteltua tämmöisen juhlat meille, mutta niin ne vaan nelistään pilkko halot ja meni kotatelttaa, lämmitti kamiina ja suunnitteli siellä meille juhlat sillä aikaa, kun ohjaajatiimillä juotiin kupposet teetä ja lämmiteltiin pitsoja. Ja siinä ehkä just se semmoinen ohjaajien oikea-aikaisuus. Eli ekana iltana se ei olisi vielä onnistunut, mutta sitten meillä oli hyvään hetkeen ikään kuin se juhlat, niin silloin myös ne opiskelijat oli ehtinyt muodostaa semmoisen oman tapansa toimia toisten kanssa. Niin sitä oli teekuppi kädessä ihana seurata lämpimästä tuvasta, kun he itse ohjautui ja teki ja suunnitteli juhlat meille. Mä oon tällä hetkellä, mun pitää liikuttaa aika nopeasti, kun täällä on rasvaa pohjalla ja sitten tässä on puolukoita. Noin, varmaan olisiko siinä 1/3 litrasta. Ja mä oon tällä hetkellä niin karamellisoimassa tätä. Ja sitten tää onnistuu, että ne ei jää sinne pohjaan ja muutenkin se, että se tulee oikea koostumus silleen, että niistä tulee vähän rapea siitä pinnasta saa karamellimainen. Tästä sitten jaetaan kaikille sitten ne, jotka haluaa niin syödä tätä niin jälkiruokana. Tätä on yksi vaihtoehto. Mä oon päässyt vielä tälle seinästalle, eli se aamulla tapahtuu. Kiva tulla tähän. Hyvää ilta kaikille. Tehdäänkö semmoisen juttu, että pistetään hetken silmät kiinni ja heitetään pari kertaa nenän kautta sisään ja rauhoissa suun kautta ulos ja annetaan tämä ihana, mikä tuoksu täällä nyt on.
Pannupizzan tuoksu. Mä luulen, nuoret tehot aloittaa. Kiitos. Ja hyvä. Niin se paperi on hyvä. Nyt on juhlat alkaneet ja meidät on kutsuttu pussihyppelykilpajaisiin pihalle. Ja nyt täällä valmistaudutaan lämmintä päälle ja sitten katsotaan mitä tapahtuu pimeydessä pussihyppelyn merkeissä. Ei. Pussit kummallekin joukkueelle. Niin nää laitetaan. Mitä? Jalkoihin? Joo. Hei, voi Hei, nyt täällä harjoitellaan! Hei, harjoitellaan! Toinen kassikin sisään hypätä. Onks kaikki valmiina? 3, 2, 1, alkaa! Oliko meillä lopuksi yksi jäljellä? Hei! Mä myös mitä seuraava laji tässä? Seuraava laji reväissä. Köyden veto. Köyden veto. No niin. N, Y, T, veto! Valkoinen viiva yli. Punainen voittaa. Onneksi olkoon kaikille. Meidän jengille. Musta olisi kiva ehdottaa semmoista, kun ollaan nyt tässä juhlinnan tuoksinnassa jo päästy tunnelmaan, niin on kiva myös aina muistaa, kenen kanssa ollaan juhlimassa. Ja me varmaan muistetaan, kun me ollaan tässä joukkuenostatuksia tehty, mutta olisi ihana kuulla semmoisia kiitoksia. Että jos on semmoinen tilanne, että sä vaikka mietit mielessäsi, että vitsi, mä haluaisin kiittää nyt vaikka tämän seikkailun ajalla jotain henkilöä täällä, niin sit voisi sanoa sen kiitoksen. Se riittää vaikka, että sanoo, että haluaisin kiittää vaikka Alessiota. Sitten jos haluaa, niin sit voi sanoa vielä, että mistä haluaisi kiittää häntä siinä. Ja siinä voi hyödyntää nyt niitä vahvuuksia, mitä ollaan mietitty siellä ennen reissuun tai seikkailuun lähtemistä, tai sitä omaa tavoitetta, mitä tänä aamuna mietit siellä metsäjooga-hetkessä. Mutta sä voit miettiä jonkun kivan asian, josta sä haluat kiittää jotain täällä kanssa seikkailijaa. Mä haluaisin kiittää mä uskoisin niin kaikki, että kaikki on auttanut muita. Kaikki, että se on, kaikki on ollut, siis tää on enemmän sellainen yhteisöllisyys. On ollut ja siis sellainen, että ketään ei jätetä ulkopuolella tai sellainen, jos siitä. Huomenta. Huomenta. Hyvää huomenta. Mitäs meni yö? Tosi hyviä, aika jännittävä oli yöt. Oliko kylmä? Ei. Mulla oli tosi hyvät varusteet. Mulla oli 2 pattia, mulla oli 2 makuupussia, mulla oli avaruuspeitto täällä. Ehkä tunnin tuossa kattelin vaan tähtiä taivasta ja kuuntelin luonnon ääniä ennen kuin mä nukahin. Tosi erilaista.
Hyvää huomenta. Huomenta. Mulla on semmoisen ajatus. Ei uimaan. Ei uimaan, ei. Aurinko mukavasti paistaa. Jos tehdään pientä semmoisen laituri-shigongia. Katso kohti aurinko, jos pystyy, mutta voi pitää se silmät myös kiinni. Tuuva peremmällä täällä. Laitetaan kädet vatsan päälle. Ja hengitetään 5 kertaa nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Otetaan hengitys mukaan. Aloitetaan alhaalteen. Yhdys sisään hengitys. Seikkailuviikon yksi niin kuin päätavoitteista meille oli auttaa sitä ryhmää ryhmäytymään ja myös se yksilön kasvu sen viikon aikana, että vaikka vähän jännittää joku tilanne tai jopa jännittää koko seikkailuaika tosi paljon, niin sitten sieltä löytyisi niitä omia onnistumisia ja sitä kautta saisi vahvistettua sitä omaa pystyvyyden tunnetta esimerkiksi, että selviää tämmöisestä seikkailuviikosta kunnialla ja ryhmän tukemana läpi. Niin tärkeä asia, mihin käytettiin ajatusta ja aikaa myös ennen seikkailuviikkoa, oli se ryhmäyttäminen ja seikkailuun valmistautuminen. Tehtiin myös yhdessä ryhmäsopimus, sellainen, että käytiin keskustellen asiat läpi, että miten me saadaan niin kuin tästä seikkailuviikosta ja seikkailusta sellainen turvallinen ja onnistunut kokemus kaikille. Ja se oli tosi mielenkiintoinen ja niin kuin tärkeä osa itse asiassa sitä valmistautumista. Ja siihen palattiin myös sen seikkailuviikon aikana useaan kertaan. Että hei, että mitä siellä sopimuksessa lukikaan ja että nyt tässä ollaan onnistuttu tai tässä ollaan menty niin kuin selkeästi eteenpäin. Esimerkiksi ne yhteiset ruokailut haluttiin niin kuin oikein kirjata siihen ylös, että sitä hetkeä haluttiin niin kuin vaalia. Ja sitä myöskin, niin kuin, siitä tuli se seikkailuviikon yksi juttu, että aina kiitettiin ja oltiin, niin kuin, jotenkin kohdattiin toisemme siellä ruokailuhetkissä. Aamun uutiset. Meidän ryhmäsopimus. Se alkaa, että turvallinen oppiminen on tärkeää. Toinen kohta on selkeät työnjaot. Arvostetaan muita. Ymmärtäväisyys. Yhteiset ruokailut. Meidän ryhmässä saa olla sellainen kuin on. Huumoria seikkailuun. Saa sanoa omat mielipiteet. Pidetään yhdessä hauskaa. Ja ajatellaan muita. Nyt on meillä käytännössä niin, että nyt on semmoisen tartutaan hommiin venytyshetki ja sitten tehdäänkö me pikkusen työnjako. Eli olisiko se semmoisen toimintastrategia, jos jokainen katsoo hetken omat kampeet kassaan ja reppuihin ja pihalle ja jos se on tehty, tuu ulos ja sitten voit pyytää, mitä minä voin tehdä. Yes. Ja sitten jos me katsotaan sitten eteenpäin. Ja mennään näillä. Me jotenkin taiteltiin sitä äsken, mutta sitten siellä on sen verran ilmaa, että no täällä pakataan kovaa vauhtia. Nyt on tää äsken kuivumassa ollut teltan alus. Mites tää nyt oli? Me mietitään, että miten se tämmöiseen pussukkaan taas saadaan menemään. Mitä on nyt se tärkeä juttu ensiksi? Se lantiopyly on aika tärkeä repus. Mä istun. Se saa sulla napakka. Jessica on vielä. Hei, toi kuule. Mä heti Jonni. Alrighty. Ja sauvat. Voi istuttaa, jos haluaa laskea rinkkaa pois selästä. Tai jos mä saan ne hetken napattu pois, sitten ne ei taitu. Meidän seikkailu on niinku
hyvällä mallilla. Ei ole vielä lopussa, mutta niin kuin alkaa olla loppupuolella. Ja mietittiin tässä ohjaajin kanssa, että haluttaisiin tarjota mahdollisuus semmoiselle omalle hetkelle. Sitä kutsutaan seikkailukasvatuksessa sooloksi. Eli seikkailukasvatuksen hyvä menetelmä tai elementti on soolo, jonka aikana osallistuja pääsee niin kuin turvalliseen ennalta niin kuin hänelle näytettyyn paikkaan viettämään omaa aikaa. Soololle lähtiessä niin on tärkeää käydä myös läpi, että se on vapaaehtoinen osallistuminen ja siellä soololla on aikaa käyttää se ihan mihin itse kokee tarvitsevansa. Eli soolo voi kestää muutamista minuuteista tunteihin tai päiviin. Tällä kertaa meidän opiskelijat pääsi sooloa viettämään 15 minuutiksi. Jokainen saatettiin omaan kauniiseen järvenrantapaikkaansa retkipatjan päälle istumaan ja annettiin mukaan myös kynää ja paperia ja kirjekuori. Eli halutessaan pystyi kirjoittamaan ja reflektoimaan vaikka viikkoa kiitollisuuden näkökulmasta. Et mistä asioista viikon aikana on oppinut olemaan kiitollinen tai omasta elämästään nousevia teemoja. Ja se kirja on ihan opiskelijalle itselleen, eli me ei lueta niitä ja lähetetään ne kirjeet sitten kuukausien päästä tämän seikkailuviikon jälkeen osallistujalle. Niin, tää kun pisit mennä hiljaa tonne ja hiljaa. No niinku hiljaisuus, ettei olisi niinku Muista oli vähän tai ei pelottavaa, mutta kummallista. No silleen niinku, että on niinku... Mä osaan selittää, mutta silleen niinku, että ei olisi niinku ketään koko niinku... Että sä olisit yksin tässä saaressa tai silleen. Ehkä voisin kiteyttää, että vähän niin kuin tunteiden vuoristolla taas käynyt läpi. On vähän samaa mieltä. Seikkailuviikolta kerättiin myös palautetta opiskelijoilta, eli haluttiin kuulla heidän ajatuksiaan, että miten viikko on kokonaisuudessaan mennyt. Ja yhtenä aiheena siellä oli, että minkälaisia asioita opiskelijat itse kokee oppineensa viikon ajalta. Ja siellä nousi esiin esimerkiksi ihan käytännön taitojen oppimista. Eli vaikka, että miten käytetään trangiaa tai miten pilkotaan puita, miten kasataan telttasaunaa. Eli niitä asioita, mitä me harjoiteltiin viikon aikana, niin monet koki, että se on ollut esim. Semmoinen oppimiskokemus siltä viikolta. Ja näiden tämmöisten käytännön taitojen lisäksi nousi hienosti muun muassa, että on opittu kärsivällisyyttä ja pitkäjännitteisyyttä, mikä ilahdutti valtavasti, koska niitä asioita me myös niin kuin pyrittiin sanottamaan siellä toiminnassa. Et kun välillä pitää ryhmän kanssa toimiessa niin odottaa tai välillä pitää niin kuin antaa muille puheenvuoroa tai niin kuin muuten ottaa huomioon, niin aivan mahtavaa, että tämmöinen oppikokemus on jäänyt niin kuin yhtenä päällimmäisenä mieleen. Kyllä, ja väittäisin, että opiskelijoiden näkökulmasta aika paljon enemmän jää asioita mieleen ja niitä elämäntaitoja kuin se, että luokkahuoneessa tehtäisiin jotain harjoituksia. Eli kyllä se semmoinen aito oppimisympäristö on ihan niin kuin mahtava mahdollisuus, jota onneksi päästiin hyödyntämään. Ja päästään tulevaisuudessakin. Talviversiota odotellessa. Kyllä. Mahtavalla jengillä. Hyvä. Heiluttelu tätä. Ja nyt, yes! Apua! Vapaa-ajalla isot temput aina. No niin.